Moi, mä oon Valtteri Tuokkola Tampereelta. Mä oon työnohjaaja ja valmentaja. Tää on mun ensimmäinen YouTube-video ja mä haluan jakaa näissä hyödyllisiä vinkkejä sun omaan elämään, työelämään ja kaiken sen tasapainottamiseen. Tänään lähdetään ihan perusasioista, eli SWOT-analyysistä ja sen tekemisestä. Mä oon ollut aika yllättynyt siitä viime aikoina, miten tosi moni ihminen ei ole tehnyt SWOTia, tai jos ne on tehnyt sen, niin se on ehkä jossain kouluaikoina jotain harjoitusta varten, mutta ne ei oikeastaan ole saanut siitä sellaista käytännön hyötyä. Mutta SWOT-analyysi on tosi hyödyllinen työkalu, jonka avulla sä voit tarkastella sun vahvuuksia, heikkouksia, mahdollisuuksia ja uhkia johonkin alueeseen tehtynä. Sä voisit esimerkiksi tehdä tämän sun ammattiin liittyen tai vaikka johonkin harrastukseen liittyen. SWOT tosiaan tulee englanninkielisestä kirjaimista tai sanoista strengths, weaknesses, opportunities and threats, eli vahvuudet, heikkoudet, mahdollisuudet ja uhat. Joten ei muuta kuin siirrytään tekemään tätä SWOTia, niin näet mistä on kyse. Sä voit itse tehdä samalla sun oman SWOTin, ja se on niin yksinkertainen, että otat vaikka A4 sun eteen ja kynän ja piirrät viivan ylhäältä alas ja vasemmalta oikealle ja teet semmoisen nelikentän. Sinne vasemmalle yläkulmaan sä tosiaan kirjoitat ne strengths, eli vahvuudet. Ja nyt jos ajatellaan vaikka tämän mun antaman esimerkin tämmöisen juoksija Benin näkökulmasta, miten tämän voisi tehdä, niin sä voit peilata tätä, miten tämä tehdään sun omiin tarkoituksiin. Sinne kirjoitetaan vahvuuksia, että esimerkiksi missä sä oot hyvä, minkälaisia vahvuuksia sulla on. Mikä erottaa sut muista ja minkälaisia hyviä piirteitä sinussa esimerkiksi on. Ja jos otetaan tämmöinen kuvitteellinen esimerkki juoksija Ben, niin hän ehkä juoksee jonkun verran, mutta hänellä olisi tavoite harjoitella pitkän matkan juoksua ja hän haluaisi tulla hyväksi juoksijaksi. Hänen vahvuuksia on, että hänellä on jo hyvä peruskunto ja se tukee sitä kestävyysharjoittelua. Hän on myös tosi motivoitunut ja halukas oppimaan ja hänellä on myös sitkeä luonne ja kehittymishalu. Eli hänellä on hyviä mahdollisuuksia rakentaa vahva pohja, kun lisää vaan tekniikkaa ja kestävyyttä ja niin poispäin. Oikealle ylös sä kirjoitat sun heikkoudet. Missä sun tarvii kehittyä, mitä sulta ehkä vielä puuttuu ja vaikka mitä muut tekevät paremmin kuin sinä. Otetaan tää Beni, hänellä saattaisi olla vähän kokemusta pitkistä matkoista. Hän on vaan pääasiassa juossut lyhyitä matkoja, eikä ole kilpailu koskaan aikaisemmin. Tämä olisi ehkä Benin heikkous. Sitten hänellä saattaa olla puutteellinen ymmärrys vaikka palautumisesta tai harjoittelun rytmittämisestä. Ja sen takia hän saattaa olla hyvinkin altis ylirasitukselle ja loukkaantumiselle. Ja nämä voisivat olla sellaisia Benin heikkouksia, mitkä estää häntä juoksemasta pitkän matkan juoksuja. No, vasemmalle alas mahdollisuudet, jotka juontuu aika paljon noista vahvuuksista. Ja sinne voisi tulla tällaisia asioita, että minkälaisia tavoitteita sulla on. Ja mitä sä voisit tehdä niiden eteen ja miten sä voisit parantaa sun tekemistä. Vaikka tämä juoksija Beni, niin hän on juossut jo, eli hänellä on mahdollisuutta kehittyä nopeastikin ja vaikka päästäkin sinne kilpailuihin. Hän voisi hakea valmennusapua, hän voisi tehdä jonkun juoksuohjelman ja hän voisi myös vaikka verkostoitua muiden juoksijoiden kanssa ja tehdä vaikka henkilökohtaisen suunnitelman. Eli hänellä on niin kuin kaikki mahdollisuudet menestyä tässä pitkän tähtäimen juoksutavoitteessa. Mutta minkälaisia uhkia sitten Benillä on? Minkälaisia esteitä? Ehkä sellaiset asiat, mitkä on niin kuin hänen omassa elämässä, mutta myös mahdollisesti ulkopuolisia uhkia, taikka sellaisia asioita tai skenaarioita, missä Ben voisi epäonnistua. Ja kuten tuossa aiemmin jo sanottu, hän saattaisi ehkä ylirasittaa itsensä, jos vaikka lähtisi liian nopeasti juoksemaan ilman kunnon sellaista systeemiä, johon on rakennettu myös palautumisjaksoja, niin hän saattaisi helposti rasittaa lihaksia tai jänteitä liian
kovaa, mikä on tosi yleinen juoksijoiden virhe. Ja itsekin, kun on juossut puolimaratonin, niin tiedän, mitä tämä on, kun ylitreenaamisella ilman kunnon suunnitelmaa rasitetaan itsemme ja sitten saatetaan ollakin pitkän aikaa pois pelistä harjoitusten suhteen. Ja jos hän ei esimerkiksi luo kunnon systeemeitä, niin sitten hän saattaa myös lannistua, jos ei näe tarpeeksi tuloksia tai jos tulee loukkaantumisia. Ja ilman säännöllistä harjoittelua ja palautumista ja ehkä sen kokonaisuuden niin kuin rakentamista, niin se uhka voisi olla, että hän epäonnistuu tässä hänen tavoitteessansa. No, kun sä oot tehnyt sun omaan johonkin vaikka harrastukseen tai sun ammatilliseen tavoitteeseen tai mistä tahansa sä haluat tehdä sun oman SWOTin ja sä oot nyt tehnyt sen, niin sä voit vielä miettiä tavallaan yhteenvetona jokaista näitä laatikkoa, mitä tässä oli. Eli tuolla vasemmalla ylhäällä, kun on vahvuudet, niin kirjoita siitä yhteenvetona pari lausetta sun vahvuuksistasi ja kuvaile vähän sitä, että minkälainen sä oot tällä alueella, mitä vahvuuksia sulla on. Ja sama juttu jokaiseen sarakkeeseen. Kirjoita yhteenveto sun heikkouksista ja missä sä et ole niin vahva. Ja tämän ajatus on vaan tavallaan summata se tieto, minkä sä oot tänne kerännyt vaikka ranskalaisilla viivoilla ja ottaa siitä se yhteenveto. Sama juttu mahdollisuuksien kanssa ja myöskin uhkien kanssa. Sitten sä voit vielä kysyä iteltä tavallaan koko harjoituksen summana pari kysymystä. Mitä tästä harjoituksesta voisi ajatella, nyt kun sä oot tutkinut niitä omia vahvuuksia, heikkouksia, mahdollisuuksia sekä uhkia? Toinen kysymys voisi olla, että mitä uutta sä huomasit, kun sä teit tätä harjoitusta? Ja sitten jos mennään ihan konkretiaan, niin mitä sä haluat tehdä tämän tiedon ja tämän kokonaisuuden kanssa? Miten sä haluat edetä omissa suunnitelmissa tämän harjoituksen pohjalta? Sitten vielä yksi konkreettinen kysymys tähän loppuun, että minkä yhden konkreettisen askeleen meinaat nyt ottaa, että sä voisit tätä vähän puskea eteenpäin. Tällainen on SWOT-analyysi. Tämä on tosi yksinkertainen, mutta tämä on tosi hyödyllinen ja myöskin monipuolinen, kun sä oikein mietit näitä eri osa-alueita. Sä voit tehdä tämän myös jonkun kaverin kanssa, jos haluat. Esimerkiksi jos sä oot vanhempi, niin sä voisit tehdä sun puolison kanssa tämän harjoituksen, että minkälaisia me ollaan vanhempina, mitkä on meidän vahvuudet, heikkoudet, mahdollisuudet ja uhat. Ja kun te yhdessä lähdette listaamaan niitä ylös, niin siitä syntyy ainakin tosi hyvää keskustelua, joka voi auttaa teitä teidän vanhemmuudessa. Jos sä haluat apua tai tukea tämän SWOTin tekemiseen, niin mä voin myös auttaa sua. Me voidaan ottaa vaikka yksi valmennussessio ja tehdä yhdessä tää sun johonkin elämänalueeseen liittyen. Tai jos sä itse teet tän, niin mä voin auttaa sua pähkäilemään vielä lisää, että mitä näiden löydösten kanssa voisi tehdä. Yes, tässä oli ensimmäinen video. Ja uuden kanavan lentoon lähtemisen kannalta on tosi hyödyllistä interaktiivisuus. Jos tämä oli sulle hyödyllinen video, niin paina tykkää ja vaikka tilaa kanava tai levitä sitä eteenpäin. Mun tarkoitus on tehdä lisää tämän tyyppistä sisältöä tulevaisuudessa. Mä selviydyin ensimmäisestä videosta. Miten meni?